Tervehdys taas retken merkeissä. Tänään on helmikuun viimeinen päivä ja kalenterin mukaan nyt on viimeinen hetki tehdä tällä kaudella talviretki. Huomenna alkaa maaliskuu ja siitä sitten alkaa virallisesti kevätretkeilykausi. Sään puolestahan tämä ei nyt eroa mitenkään siitä, millaista oli esimerkiksi uuden vuoden aatonretkellä, mutta kalenterista katsomalla vuoden aika selviää. Tämän reissun pääasiallinen juttu on oikeastaan tuolla lounastauolla, eli mä näytän vähän mun uutta Soto Stormbreaker monipolttoainekeitintä ja kokkaillaan lounas ja kahvit sitten sillä, niin nähdään vähän millainen laite siinä on kyseessä. Mä kierrän tässä samalla nyt tämän Meikon kotokierroksen. Muistaakseni mulla ei täältä varsinaista retken tai reitin esittelyvideoa taida ollakaan, niin tuleepa sekin sitten samalla käytyä. Mutta ei muuta kuin tervetuloa retkelle mukaan. Tultiin nyt tähän Kotojärven rantaan. Tämän kotokierroksen epävirallinen nimi on Viidenlammen kierros. Eli tämä kiertää 5 metsälammen tai järven kautta. Tämä Kotojärvi on nyt vastapäivän kierrettäessä niistä ensimmäinen. Pientä sateen poikasta se tässä koko ajan virittelee. Ei se nyt ennusteen mukaan pitäisi mihinkään kovin kummoisiin sateisiin tänään yltyä. Ja iltapäiväksi pitäisi joka tapauksessa näillä näkymin tulla poutaa. Että mikään tässä ihan kelpo retkisäät kuitenkin ole. Mutta tuossa autolla tänne ajellessa ja nytkin tässä kulkiessa niin pikkasen tiputtelee tuommoista ihan heikkoa vesisadetta.
tosi mukava tämmönen vuolaspuro virtaa täällä tämmöisen notkelman pohjalla. Se on yllättävänkin paljon vettä, varmaan vähän sulavesiä tulee tuolta ylempänä olevalta suolta. Aika hienoja tämmöisiä jäämuodostelmia täällä on vielä, kaikki ei onneksi ole sulanut. Tykin vähäksi aikaa jäädä tähän niitä tsiigailemaan ja kuvaamaan. Puronvarret on kyllä tosi mukavia ympäristöjä. Voi olla välillä vähän ryteikköistä, mutta se puron solina tällaisen huusikon sisällä, niin se on kyllä jotenkin todella miellyttävä ja rauhoittava ääni. Tulin jonkun matkaa puronvartta ylävirtaa ja lähdin sitten tänne toiselle puolelle mäelle. Mä yritän täältä löytää jonkun sopivan kallion lääntiin, johon mä voisin sitten ruveta tekemään, tai jossa mä voisin ruveta tekemään lounasta. Alkaa kello sen verran jo olemaan. Täältä löytyykin tämmönen hieno kallionreuna, josta avautuu näkymä tuommoiselle pienelle suolle. En ole täällä ennen käynytkään, niin mä jään tähän nyt ja kokataan se lounas tässä. Kaivan ton keittimen esiin ja kerron vähän minkälainen peli se on. Mä oon siis kotona sen verran sitä kokeillut, että toimii, mutta muuten niin ihan vaan joitakin kymmeniä sekunteja pidin sen päällä sekä bensalla että kaasulla ja molempia polttoaineita käytetään tänään. Mä kokkaan ton ruuan tuolla bensalla ja heitellään kahvit sit kaasulla, niin saadaan tää monipolttoaineisuuskin tässä samalla testattua. Itse keitin menee tämän kokoiseen pussiin, tämmöiseen, no kun kämmenen levittää, niin se on sen kokoinen. Tää koko setti ilman polttoainetta, niin paino mun mielestä joku 650 grammaa. Mä voin ne komponenttien painot tuohon vaikka laittaa ruutuun vielä erikseen. Tää ei siis ole mikään ultrakevyt systeemi, mutta ei nyt tietysti mikään mahdotonkaan. Ja mitä paketista löytyy, niin 700 millilitran bensapullo, jonka voi täyttää siis 480 milliä itse polttoainetta. Loppu pitää jättää paineistukselle. Sen lisäksi täällä on tämmönen pumppuelementti. Löytyy tämmönen folioalusta. Otetaan nyt sekin käyttöön tossa. Ja sitten tää itse keitin. Tän yleisvaikutelma on mun mielestä aika semmonen jämäkkä. Menee siis tosiaan aika pieneen tilaan tää varsinainen keitinosa. Ja tästä käännetään sitten nämä jalat kaikki 3 auki, ne loksahtaa paikalleen ja sen jälkeen se on niin kuin valmis käyttöönottoon. Lisäksi on kaasua varten oma jalkansa, se katsotaan kohta tarkemmin. Ja sitten tässä tuli vielä mukana tämmönen pieni tarvike- tai korjaussarja. Tässä on pari jakoavainta ja sitten on tämmöistä voiteluainetta, joku O-rengas
ja tuon polttoaineputken suodatin. Tuommoinen neula, millä voi tukoksia aukoa. Tämä pumppu on nimeltään Smart Pump. Ja siitä siis löytyy polttoaineletku, sitten ilmaletku sammutusvaiheessa. Sitten tässä on tämä pääsäädin. Se on 4 asentoa: stop, start, run ja air. Se on tuolla stoppiasennossa ja sitten ennen kuin ruvetaan käyttämään, niin tämä vedetään täältä ylös. Sitten voidaan laittaa startille ja näin edespäin ja taas kuljetukseen niin stopille. Sen lisäksi tässä on vielä tuolla nyt sisällä oleva tommonen nasta, joka näyttää oikein paineen, eli se nousee sitten sieltä ylös ja sitten kun siitä näkyy semmoinen punainen rengas, niin paine pitäisi olla sopiva. Näin. Mä kotona testasin tätä, niin kyllä tätä jonkun aikaa sai pumpata. No nyt se nasta rupesi pikkasen nousemaan. Ohjeiden mukaan täydessä bensapullossa niin se olisi noin 70 painallusta. Tässä saa leirissä sitten pikkasen semmoista peruslämpöä päälle. Ei näy vielä. Nyt se rupeaa näkymään, mutta laitetaan nyt vielä vähän. Ohjeessa kyllä sanottiin, että ei myöskään sitten liikaa kannata paineistaa. No nyt se näkyy se punainen rantu. Katsotaan saanko mä sen tuohon lähikuvaan vielä jollain lailla, että se ehkä näkyisi sinne kotikatsomoihinkin. No niin, polttoaineletku on kiinnitetty, niin homma on valmis. Nyt yksi tämän keittimen erityispiirteitä on se, että se ei vaadi erillistä esilämmitystä. Eli se keitin tekee sen tuossa itse ensin alkuun. Eli nyt vaan täältä sitten stoppi ylös. Otetaan tuolta vielä tulisysteemi. Ja sitten käännetään tämä pääkytkin asentoon start. Noin. Ja nyt tosiaan semmoisen puolesta minuutista minuuttiin, niin tuossa on tommonen epävakaa keltainen liekki. Se lämmittää keitin päätä. Sitten kun se rupeaa siitä vakautumaan, niin sitten toi säädin siirretään tuosta start-asennosta tuohon run-asentoon ja se on sitten se varsinainen käyttöasento. Nyt ei ole kauhean kylmä, suurin piirtein nollakeli, niin se ei varmaan hirveän kauaa kestä. Se on siinä. Ja sitten täältä. Nyt se on siis run-asennolla. Liekkiä tietysti kannattaa tässäkin sit seurailla. Tuossa alussa menee jonkun verran painetta, kun sitä on lämmityksen ja startin tekee, että jos toi rupeaa hyytymään, niin sit pumppaa vaan lisää tonne pulloon. Laitetaan nyt ensin vesi kiehumaan. Mä teen semmosen sapuskan tänään, että mä keitän noita soijasuikaleita
ja sen jälkeen vielä paistan ne pannulla ja niiden kanssa on nuudelia, niin siinä tulee kokeiltua samalla vedenkeitto, paistaminen ja sitten vielä päälle tosiaan kaasulla niin tuon kahvinkeiton. Mitä tästä keittimestä on sanottu, että se on myös aika hiljainen tämmöiseksi bensakeittimeksi. Ja mulla nyt ei itsellä tosiaan tätä ennen ole bensakeitintä ollut, mutta sen verran mitä mä nyt oon kavereilla niitä nähnyt ja siis kuullut, niin ei tää nyt ainakaan kova äänisempi ole. Et suunnilleen ehkä sama äänimaailma kuin tuommoisessa kaasukeittimessä, että ei mikään paha. No niin, nyt kiehuu vesi. Maltan sinne nämä soijat. Nyt on soijat kupissa. Ne saa siellä 5 minuuttia kiehahdella. Nyt voi laittaa täältä tätä pienemmälle. Keittykö noin siinä ja sitten kun on keittynyt, mä kaadan ton keitinveden tuohon nuudeleille ja rupeen paistaan pannulla noita. Oho, sehän kiehuu oikein reippaasti. Ja, taisi sammua. Ei. Laitoin vähän liian pienelle, mutta kuulosti niin kuin olisi sammunut, mutta ei se sentään, vähän yski kylläkin. No niin, nämä on nyt kiehunut riittävästi, eli ei muuta kuin vedet nuudeleille ja sitten paistohommi. Oikein tuossa korostin, että pitää seurata tuota pinniä, niin en mä tietenkään itse sitä sitten seurannut. Pääs paineet liian alas. Näähän nyt sinänsä on ihan syötävissä saman tien, kun ne tuolta keitoksesta ottaa. Että paistamisesta tulee lähinnä nyt semmonen mukava suutuntuma ja maku. Mä heitän nyt oman mausteseoksen: suola, mustapippuri, paprika ja chilirouhe tähän päälle. Sitten vielä valkosipulit perään. Ei sitä makua tuu. Luulen, että se on siinä. Ja nyt sitten kun sammutetaan, niin ainoa mitä tarvii tehdä, niin on kääntää toi säädin tuolta ran puolelta tonne air-asentoon, jolloin se puhaltaa ensin bensaletkun tyhjäksi ja sitten se liekki sammuu. Mä annan sieltä nyt tulla kaikki ilmat pihalle, koska tosiaan kahvi keitetään tuolla kaasulla, niin se pitäisi kuitenkin se paine purkaa sieltä ennen kuin vaihtaa tuon tavallisen korkin siihen. Ja hyvin se onnistui, vaikka pientä hakua siinä meinasi ollakin. Oho, se muuten varoituksen sana, että se tosiaan kuumenee aika reippaasti tuo koko kehikko. Eli nyt kun tekisi mieli siirtää se tuonne sivuun, niin jos ei ole hanskoja, niin annetaanpas olla tuossa paikallaan ja ruvetaan syömään.
nämä tänne. Vaikka mä nyt hankinkin tämän ennen kaikkea tietysti bensakeittimeksi talvikäyttöön, niin se tosiaan on monipolttoainekeitin ja katsotaan nyt siinä mielessä myös toi kaasuhomma, koska tässä on hyvin simppeliä kyllä vaihtaa toi polttoaine bensasta kaasuun tai toisinpäin. Nyt kun mä puhalsin tyhjäksi ton letkun, niin muuta ei tarvitse tehdä kuin ottaa täältä jostakin tää kaasusovitin, pyöräyttää se tähän kaasupulloon kiinni. Ja sen jälkeen mä voin irrottaa letkun täältä polttoainepullon päästä. Liittää sen tähän. Liittää sen tähän. Noin. No, pitikö se painaa? Se piti painaa. Tuossa toisessa pitää vetää, tässä pitää painaa kaulusta. Tää voi jo valmiiksi avata nämä jalat. Käynnistysvaiheessa niin ohjeistetaan pitämään toi kaasupullo noin päin. Sitten kun se on käynnissä, niin sen voi kääntää tai pitäisikin kääntää ympäri. Se lähti. Tässä ei tarvitse vaihtaa suutinpäätä polttoainetta vaihdettaessa. Se on myös aika simppeli prosessi toi bensasta kaasuksi. Ja toisinpäin. Ei muuta kuin... No nyt mä taisin kääntää sen itse asiassa. No joo, käänsin väärään suuntaan, piti kääntää täysille, niin laitoinkin nollille. Nyt kahvipannu tulille. Ja odotellaan. Ei tästä nyt mitenkään hassumpi retkeilypäivä tullut. Se silloin ehkä pari ensimmäistä tuntia heitti pikkasen semmoista ohutta sadetta, mutta nyt on ihan taivaspoutainen ja jopa pikkasen pilvipeite tuossa äsken rakoili, mutta ei se ihan auringonpaistetta saanut aikaiseksi. Sen verran on tällä viikolla muutenkin kyllä jo kevään merkkejä, että ensimmäistä kertaa kuulin, kun mustarastas yritti vähän huilua jo viritellä. Ei se vielä ihan täydessä vireessä ollut, mutta aloitteli kuitenkin. Ja toissa iltana oltiin koiran kanssa tuolla merenrannalla, niin sieltä kuului jo joutsenten trumpetteja. Siinä oli semmoinen metsäkaistale välissä, niin en mä niitä nähnyt, mutta oli ihan hieno kuulla ne äänet, että meri on sula, niin ne on tullut heti sitten jo kyttäilemään parhaita pesäpaikkoja tuonne rannikolle. Kahvivesi kiehuukin jo. Et polta tukkaa tosta. Näin. Oh. Se oli sellainen. Sitten etsitään kahvi täältä jostain. Jossahan toi.
minnekin se kahvi jäi. Maaliskuu alkaa huomenna ja ylihuomenna sunnuntaina on laskiaissunnuntai, niin ei ole oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa tähän kahvileiväksi kuin laskiaispulla. On näitä kaksikin mukana. Tää se on kyllä retken kruunu. Mä oon aika varma, että näitä menee noin molemmat pullat. Tämä olisi mahtava paikka viettää yötä, jos täällä saisi yöpyä. Täällä ei ole kuin yksi paikka täällä Meikossa, missä sääntöjen mukaan saa leiriytyä. Se on tämän kierroksen viimeisellä lammella, Korsolammella. Tää on hieno paikka, pitää mielessä kyllä jatkossakin. Näppärä poiketa tuosta kotokierrokselta ja kuitenkin tämmönen rauhallinen soppi tässä kalliolla. Hienot näköalat. Sen verran ihan positiivistakin jäännettä tuosta talvesta kuitenkin, että nämä mutapaikat täällä poluilla on pääosin vielä jäisiä. Niitä ei tarvi kiertää, vaan voi kävellä vaan siitä päältä. Samoin oli onneksi vielä se suon päätykin sen verran jäinen, että pääsin just hyppimään pikkasen ehkä
tossu kastu, mutta opla, ei mitenkään pahasti. Nyt siis suunnataan tonne Kakarlammelle. Lampi numero 3. Siinä se Kakarlampi nyt onkin. Tää on mun suosikki näistä tämän kierroksen lammista. Tää on kaikista pieni, jotenkin semmonen erittäin sympaattinen, suorantainen lampi. On todella monta kertaa ollut tuolla toisessa päässäni auringon nousua ja usvia kuvaamassa elosyyskuussa. On tosi hienon näköistä, kun osuu sopiva keli. Nämä 3 viimeistä lampea on aika tiiviissä helminauhassa tässä lopussa. Siis näin päin kiertäessä lopussa. Tää on nyt se niistä keskimmäinen eli Immerlampi. Tässä on myös tässä pohjoisrannalla ihan tämän polun vieressä niin oikein mainio paikka viettää piknikkiä. Kivan näköinen pyöreän muotoinen pieni lampi tämäkin. Tässä on nyt tää Korsolammen tulipaikka. Siinä on nuotiopaikka ja pari pöytäryhmää. Eli näille main saa sitten ihan luvallisesti leiriytyäkin täällä Meikossa. Olisi ihan hyvä, että tuolla Meikojärven rannallakin olisi yksi paikka, jossa saisi luvan kanssa yönsä viettää. Se on niin hienoja maisemia.